se ihan koko hankkimus. Koska se on silleen, siis tommoset, tommoset mä olisin aina mun tehon, olisiko siitä niinku ratsuja ei tälleen. Ei kun se siitä ratsui suihin, mutta sit kun, jos sinne ottaa niistä sitkuvää tietoja, niin silleen, että siinä voi olla mikä tahansa niinku ottamassa. Se voi olla vaikka joku tälleen, katso lähtee pitää tälle ruumi. Sit vaan voi olla se ratsu, mutta voi eikö se pitää ratsu, kun... Ja sit siihen lisätty sinne vielä sen taktiikan mukaan. Kyllä mä olin sit tässä huomannut, jos ei ole tuommoista houkoutusta pelattuna, ja sitten, että jos tuossa silleen niinku, tänne suoraan yks ratsuja vaan, niin sitten kyllä se huomannut. Hei, mut... Ei, sä pelas sinä A4 koulutus. Siis, mut miten tota... Minne näet, kun katsot jo viittoa. Tää... Mut onks tää... Eiks tää parempi kuin se Trans G5? Muistan sen kuvasta. Onko? On. Oikeesti. Joo, mä näin, että... Eiku sit... Meneks sinne, että tää... Eikö tää ole ikävä, kun pitää osaa nää kaikki tämmöset? No mitä osaa, mitä siinä on? No ei se enää ole, mutta niin. No, okei, okay, no mutta. Mut eikö se, mut se lähdetään voi uuden FD-tä melkein mistä on ollut, että... Jos pääsee tähän, et ei tule, että sun hittaa aika paljon. Tää on ihan eri juttu. Noin. Jos nyt pääsee sun geenelle. Mä pelataan, kun toi ei vielä. No en sitten ole, miten sä pelaat. Niin voikin, mutta tota... Mä tiedän, että tuo ratsu... Mm-hmm.
voi olla, ei vielä kannata. Ilmaa vasta, että se on hopuksi. Okei, joo. Se ei missään nimessä ole mitenkään haitallinen.